Hirviöallergia. No niin, Lordi. Menikö tänään kaikki niin kuin? Menikö kaikki niin kuin oli suunniteltu? Joo, meni. Meni. Kaikki meni niin kuin oli suunniteltu. Vai? Meni. Kyllä. Niin. Joo, joo. Yeah, yeah. Sä et selkeästi hakenut sun vuoro jostain haltuun. Niin joo, tämän viikon porukka, joo. Niin. Aivan. Elikkä siis nättejä, Mm. Eli tämä oli kehys. Kyllä. Kuinka paljon te treenaatte joka viikko? No onhan se nyt. Tarpeeksi ihan paljon, hirveen. Aivan älyttä. Me ei nukutakaan öisin, me vaan koko ajan treenataan. No vähän on mustat silmät. Kyllä. Käydähän me syödään. Aivan helvetillinen junamatka. Ja me takaa syödään ihmisiä. Lihaa. Syödä liikaa. Treenaama. Me ollaan treenattu. Ja askareltu. Joo, askareltu. Ja muutama. Kuinka vaikea on laulaa tommonen naama? No helppoa. No siis helppo. Siis me ollaan synnytty tällaiseksi, niin eihän tää voi olla vaikeaa. Ei voi olla vaikeaa. Niin mitä sä puhut jostain naamareista ja maskeista? Ei meillä mitään maskeja, kiitos. Tää on Rovaniemellä hyvin yleistä. Kyllä. Ai onks tää sama paikka? Siis Piikokissa. Idols Mari. Tosi hienoa, on aivan mahtavaa. Kiitos. Kiitos. Terveisiä mummolle.